Jumalan rauhaa ja tervetuloa nyt tähän kansalaisopiston tiloihin ja me jatkamme nyt täällä. Te olitte ilmeisesti kaikki aika lailla tuolla puistossa, kirkkopuistossa myös mukana ja saimme yhdessä kiitellä siitä kaikesta Jumalaa, eikö totta, että saimme pitää tällaisen tilaisuuden siellä ja ihmisiä oli ihanasti liikenteessä ja monet kuulemma pysähtyivät sinne tänne vähän kuuntelemaankin ja uskon, että siellä lähellä olevat kerrostalon asukkaatkin kuulivat ja kaupassa olivat. Kaiken kunniamme annamme kuitenkin kaikesta Jumalalle, jota ilman me emme olisi voineet sitä kaikkea tehdä. Kiitos Jumalalle. Rukoillaan tähän aluksi ja sitten annetaan Herran hengen johdattaa, mitenkä lauluja laulamme ja pidetään tässä sellainen yhteinen mukava kiitoskokous ja jaan teille sitten jotain Jumalan sanasta ravinnoksi vielä. Rakas kaikkivaltias, pyhä Jumala, me Isä olemme tässä poikasi Jeesuksen nimessä koolla ja kiitämme Herra tästä ihanasta päivästä. Isä kiitos, että sinä annoit olla tuolla puistossa, kirkkopuistossa meidän pitämässä esillä omaa uskoamme ja tuoksua Kristuksesta kaikki näiden ihmisten keskellä. Kiitos Isä, että autoit meitä kaikkia. Ilman sinua me emme voi mitään. Emmekä tänäänkään olisi voineet yhtään mitään ilman sinua, Herra. Ja sen tähden kaikesta me annamme kiitoksen ja kunnianyksin sinulle. Ja kiitämme Isä jokaisesta, joka on kuullut tänään evankeliumin sanaa, joka lauloin todistuksin tai sanasi kautta. Isä, vedä rakkaudellasi puoleen mikkeliläisiä, ja kaikki, jotka olivat paikalla. Ja Isä, sinun sanasi ei tyhjänä palaja. Se on lupaus sanassasi meille. Ja Herra, kun me olemme kylväneet, niin jonain päivänä joku saa niittää. Anna Herra runsas sielujen sato Mikkelistä taivaan aittoihin vielä. Ja armahda meidän maatamme, niin että me saisimme vielä kokia herätyksen aikaa. Avaa Herra meille sanasi tänään. Suo Herra meille se armoitta me voisimme täällä kirkastaa vielä Jeesus sinua ja Isä sinun nimeäsi ja sinun sanaasi. Anna Kaima veljelle oikeita sanoja, lauluja ja kaikkia mitä hän täällä meidän ruumiimme rakentumiseksi ja hengemme ruuaksi ja ravinnoksi jakaa. Mitä Herran sydämellensä on saanut sinulta. Ja Herra auta meitä, jos on jollakin todistus tänään, tulemaan rohkeasti esille. Kertomaan Jumalan kunniaksi asioista omasta elämästänsä, miten Herra sinä olet auttanut. Ja Herra, anna minunkin puhua tänään sinun sanasi vielä seurakuntasi rakentumiseksi ja johdatukseksi. Kiitos Herra kaikesta. Jää meitä johdattamaan, siunaamaan joka päivä meidän elämässä. Jeesuksen nimessä. Amen. Ja jos Kaimalla on tullut jotain sydämelle, niin johdattele sinä meitä eteenpäin. Kiitos. Otetaan laulu 67. Kiitos ja kunnia Jeesukselle. Se tuli tuossa, kun tuo veli sanoi juuri nuo, että ollaan saatu tällaisessa tai tällaista tehtävää tehdä ja tämä on kiitoskokous. Niin. Mullakin tuli itse asiassa mieleen tuolla, kun autolla ajoin tänne näin, että tämän kokouksen teema voisi olla kiittäminen. Todellakin. Koska me ollaan työ tehty ja mitä tuossa äsken Juha kysyi ja tai totesi siinä, että aika moni teistä varmaan oli mukana siellä kirkkopuistossa, jotenka niin kuin siinä mielessä niin tämä on aika jännä tilanne, että me voidaan nyt kiittää siitä, mitä Jumala tekee. Nyt me ollaan tehty se oma paikkamme ja kylväminen siellä ja mitä Mikkeliin sitten niin kuin tapahtuu. Omalta puoleltani halusin vielä sanoa siitä todistuksesta, jatkaa sillä tavalla, että kun kerroin teille, että olin liittymässä tällaiseen urheilukalastusryhmään, ja sitten Jumala paljasti minun sydämen niin kuin tavallaan tilan, että mikä se oli, että ei se ollutkaan niin tärkeää liittyä siihen seuraavaan, saada se vene sinne paikalle. Mutta
tämä oli nyt juuri se, mistä tuolla yritin puhua nopeasti, mutta jotenkin vielä ajattelin, että haluaisin sanoa vielä jotakin siitä. Mulla oli se paita päällä ja nyt piti vaihtaa, kun se oli ihan hiestämärkänä, niin piti vaihtaa paita. Mutta kun tämä veli, josta todistin siellä, antoi siellä Helsingissä mulle sen sanoman, että sinun tulee kysyä nytten ihmisiltä, oletko sinä uudesti syntynyt. Ja ehkä nyt on sen paikka ikään kuin teille heittää tämä kysymys. Te uskovat sisaret ja veljet. Meille tulee kysymys omalle kohdallemme, olemmeko me syntyneet oikeasti ylhäältä, jota Nikodemus piti mahdottomana. Eihän ihminen voi enää vanhana mennä äitinsä kohtuun ja syntyä uudesti. Ja Jeesuksen piti selittää hänelle sitä, että tapahtuma on, tarkoittaa hengen syntymistä. Ja tämä velikassa, kun silloin siellä Helsingissä juteltiin, niin hän painotti juuri sitä, sanoi, että Juha, sinä voit olla tekemässä hyvää työtä. Sinä voit olla tekemässä vaikka tätä evankeliumin työtäkin, mutta ei se vie sinua taivaaseen. Sinä voit olla mukana erilaisessa tämmöisessä hyvän tekeväisyystyössä tai toiminnassa. Autat ihmisiä tuolla näin ja niin kuin, meillä on sellaisia luonteitakin meidän ihmisten keskellä, että me olemme tällaisia hyvä sydämisiä, mutta ei sekään vie meitä perille. Että meillä on niin kuin pidettävä kirkkaana se ja selkeänä ja selvänä itse kunkin meissä, että meidän pelastuksemme on täysin Jumalan teko. Hän on synnyttänyt meidät uudesti ylhäältä. Ja kun tämän ymmärryksen on saanut, että Jeesuksen uhri on niin valtava, se rakkaus on niin valtava, Jumalan armo on niin ainutlaatuinen ja se on valtava. Juuri sen tähden näin, että kun se on niin täydellisesti Herran työ. Ja sen takia näin, niin kuin nytkin kun saamme olla kylvämässä tuolla Mikkelin torilla näihin sydämiin, niin Jumalan tekona ja työnä ne ihmisten kohdalla se siemen sitten lähtee versomaan ja kasvamaan. Ja tulee niitä uudesti syntymisiä. Kiinniottoja, niin kuin sanotaan. Ei voi enää niin kuin väistellä, koska on jo kerran kuullut sen sanoman. Yrittää laittaa sitä sivumalleen, mutta ei voi, kun Jumalan siemen on jo täällä. Eli ihan meille uskoville on tämä niin kuin semmoinen kirkastumassa nyt varsinkin, kun meitä ruvetaan koettelemaan enemmän. Varsinkin, kun me olemme koko ajan astumme aikaa kohti, jossa sinun ja minun uskoa kysytään, että uskon tähden sinä joudut erilaisiin ahdistuksiin. Niin se on se, joka meistä koettelee ja koettelemus tulee ja sinä koetellaan se kestäväisyys. Ja sen takia tämä on niin kuin semmoinen tärkeä asia ymmärtää, kun Jeesus on meidät jo pelastanut, niin se, että mikä se on se sydämen liekki, kuka hän on, joka sen sydämen liekin on sytyttänyt, niin sen niin kuin itsellensä kirkastaminen. Että se ei ole minkään tekojen kautta, se ei ole minkään semmoisen kautta tule, vaan se tulee ainoastaan siitä suhteesta, minkä Jeesus on meihin laittanut. No niin, nyt lähdetään tästä ylistämään Herraa tällä ihanalla laululla. Kiitos ja kunnia Jeesus. Jeesus.
mitäs te tykkäisitte, jos me otettaisiin tuota, tämmöinen palvontalaulu, 266. En tiedä, oletteko mitenkä väsyneitä, jaksaisitteko me haetaan Herran palvontaa tässä. Thank you.
veli otti Raamatun käteen, ja olisiko veljellä jotain sydämellä sanottavaa vai jotain, vai muuten seurataksesi tilannetta vai minkä se kehittyy? Jos on sydämellä jotain sellaista, sydämellä jotain sellaista, mitä Herra on sinulle laittanut, niin minä en halua olla esteenä. Sinä voit tulla nyt ja jakaa sen meille. Mirja. Ai, Mirjalla vielä riittää. No, sitten annetaan vielä armon käydä oikeudessa. Ole hyvä. Niin kun mä tuolla todistin siitä, että mä sydämestä niin halusin tulla Jumalan lapseksi. Ja mulla ei taas silleen, kun sit mä kuulin hirveästi todistuksia viimeksi, että tuli niin syntisiksi ja teki sellaisia asioita ja tällaisia asioita. Ja mä olen kiltti tyttö. Mä en edes kapinut vanhempien vastaan. Ja mulla oli jotenkin, että onko mä sittenkään Jumalan pomaa, kun mulla ei ole sellaisia asioita, mitä muilla on. Mutta sitten kun mä tätä kyselin Jumalalta, niin Jumala lupasikin paljastamaan. Sanoi, että jos sä puhut hätävalheita, muistaaks monta kertaa sä oot vähän hätävalheen äidillekin sanonut? Tai sitten, että sä oot puhunut jostakin ihmistä pahaa. Ja sitten, että sä et ole totellut Jumalan käskyjä. Ja kaikki nämä niin kuin Jumala rupesi paljastamaan, että se ei vaan ne teot, niin kuin yleensä kun mä kuullaan, niin kaikki kerrotaan aina niitä tekoja, miten kauheita mä oon ollut. Ja se voi jotakin tehdä, että no enhän minä nyt tommosia ole tehnyt. Niin kuin mullakin oli se käsitys, että vain teot synnit ovat syntejä. Mutta sitten kun me mennään tänne sisimpäämme, niin me nähdäänkin, että hei, me ollaan kokonaan todella monella tavalla rikkoneet Jumalaa vastaan. Ja tänään Jumala niin mulle paljasti ja kertoi, että kyllä. Ja silloin mä sain tulla niin tavallaan ristini siinä ristinjuurelle tunnustaa, että Jeesus, sä oot todella kuullut mun syntien tähden. Ja toinen asia myöskin, mikä mulle rupesi aika pian, oli se, että Raamattu puhuu pyhällä hengellä täyttymisestä. Ja tämä oli kanssana koko ajan, että mitä on pyhällä hengellä täyttyminen, että Jumala täytä mua pyhällä hengellä. Ja sitten mä menin. Siitä jo vuosia, kun menin erään miehen, joka rukoili pyhällä hengellä täyttymistä. Ja hän rukoili mun puolestani. Tiedätkö, kun mä täytyin pyhällä hengellä, niin ne uudet kielet, jotka Jumala antoi, niin mä en enää pystynyt suomeen puhua ollenkaan. Mä jo 2 päivää mä puhuin vaan kielillä kaikille. Että Jumala niin voimakkaasti laski sen pyhän hengen täytteyden. Että Jumala haluaa koskettaa meitä eri tavalla. Niin kuin muakin se on hyvin eri tavalla. Ja se, että sitten myöskin se, että me saadaan jatkuvasti rukoilla sitä, että Jumala anna täytä meitä pyhällä hengellä niin, että sä voit käyttää meitä erilaisissa tilanteissa. Amen. Halleluja. Näkyy vähän päälakeen, kun meni tuosta. Oliko muilla nyt jotain sisko vieressä? Katsoi. Ei. No. Marita, onko sulla? Ei vai mukaan halunnut. No niin, minä jaan teille tänään tällaisen opetuksen sanoja. Nyt on sellaiset raamattusulkeiset tässä, että jos sulla on raamattu mukana, niin voit ottaa auki ja seurata, mutta mä epäilen, että sä et pysy mukana, koska nyt tulee niin nopeasti tässä paljon niin sanaa. Mutta jotenkin koin, että kun meillä on tänään ollut, tai siis ennen tänne tuloa valmistautuessa, niin koin, että nyt on tällaisen opetuksen sanan paikka tässä, kun on oltu tuolla evankeliumin sanan ääressä. Ja torstaina Herra laski mulle aamusta sellaisen sydämelle semmoisen ajatuksen, että opetan teille aiheesta Herran päivä ja Karitsan hää. Ja tämä on tärkeä aihe, koska mehän odotamme sitä Herran päivää. Ja me odotamme ennen kaikkea Karitsan häitä. Amen. Toivon mukaan kaikki meistä. Koska sinne me olemme matkalla. Ja tänään aion puhua Raamatusta sen, mitä Herran päivästä siinä sanotaan niin kuin pääpiirteissään. Tämä ei ole mikään täydellinen raamattutunti, koska Herran päivästä pitäisi opettaa todella paljon. Mutta sellaisia pääkohtia, mitä olen ymmärtänyt. Ja yritän laittaa sen sillä lailla myöskin aikajärjestykseen, että ymmärrät, missä tulevaisuudessa tullaan menemään.
ja mitä tapahtuu missäkin vaiheessa niin pääpiirteittää, ei mitään kaikkia tietenkään, mitä esimerkiksi ilmestyskirjassa puhutaan, mutta sellaisen rungon tässä, mistä olen täällä Mikkelissä joskus vähän taulullekin piirtänyt, ja meillä oli siellä joku erikoinen paikka, missä me oltiin koolla, ja siellä semmoisen lakanankin laitoin sinne levällensä. Ja sitten tämmöisen asian kerron teille ihan selkeästi, mitä Raamattu kertoo Karitsan häistä. Siis ei mitään sitä, että minkälaista siellä häissä tulee olemaan, mutta koska sitähän ei tämä Raamattu oikein paljon kerro, mutta siitä, että milloin ovat Karitsan häät. Koska Raamattu paljastaa meille selvästi, milloin Karitsan häät ovat. Eikö ole ihanaa, että Raamattu kertoo tämmöisen asian. Ja tässä haluan muistuttaa itseäni ja kaikkia kuulijoita siitä, että meidän ei pidä lähteä romantisoimaan asioita. Eikä uskomaan mitään satuja, mitä kerrotaan Raamatusta, koska tämmöinen asia, että kun puhutaan Karitsan häistä ja Herran päivästä, niin me haluamme sellaisia mukavia uutisia kuunnella ja sellaisia iloisia uutisia siihen liittyen, että ei hätää mitään, rauha, että kun Herran päivä tulee esimerkiksi, niin emme ole täällä. Tai että kun Karitsan häät voittavat, niin me olemme Karitsan häissä sitten tuolla taivaassa vaikka 7 vuotta, niin kuin sellaistakin puhutaan ja niin poispäin. Että se on sellainen mukava ajanjakso siellä olla piilossa kaikilta pahalta, jos näin sanotaan. Mutta minä paljastan nyt sinulle täältä Raamatusta ihan selvästi Raamatun sanan perusteella, milloin Karitsan häät oikeasti ovat ja missä ne ovat. Eli Jumalan sana on kokonaansa totuus, sanoi Raamattu, ja myöskin Raamattu toteaa, että Jumala halajaa totuutta salatuimpaan saakka. Sen takia meidänkin tulee etsiä totuutta salatuimpaan saakka, koska se on Jumalan mielen mukaista. Eli kun unohdetaan kaikki tällainen romantisoiva haavekuva, että emme elä sellaisissa, vaan kun me luemme Raamattua, niin otamme sen vastaan, mitä Raamatussa on. Ja Raamattu puhuu Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Ja toinen tulemus, sitä kutsutaan myös nimellä Herran päivä. Mutta Herran päivä ei ole pelkästään Jeesuksen toinen tulemus, vaan Herran päivä on paljon pidempi ajanjakso. Se alkaa siitä, kun Herra tulee. Se on Herran päivän alku. Mutta se jatkuu 1000 vuoden ajan. Ja Raamattu ilmoittaa tästä muun muassa meille selkeästi toisessa Pietarin kirjeessä 3. luvussa jakeista 7 eteenpäin näin. Eli 2. Pietarin kirje 3. luku jakeesta 7 eteenpäin. Mutta nykyiset taivaat ja maa ovat samalla sanalla talletetut tulelle, säästetyt jumalattomain ihmisten tuomion ja kadotuksen päivää. Mutta tämä yksi jälkeen olko teiltä rakkaani salassa, että yksi päivä on Herran edessä niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. Ei Herra viivytä lupauksensa täyttämistä niin kuin muutamat pitävät sitä viivyttelemisellä. Vaan hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Mutta Herran päivä on tuleva niin kuin varas, ja silloin taivaat katoavat pauhinalla, ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat, ja maa ja kaikki, mitä siihen on tehty, palaavat. Kun siis nämä kaikki näin hajoavat, millaisia tulekaan teidän olla pyhässä vaelluksessa ja jumalisuudessa? Teidän, jotka odotatte ja joudutatte Jumalan päivän tulemista, jonka voimasta taivaat hehkuen hajoavat ja alkuaineet kuumuudesta sulavat. Mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, joissa vanhurskaus asuu. Tässä siis tarkkaavainen lukija huomaa, jos hän on lukenut Raamattua, sellaisen asian, että kun hän puhuu Herran päivän tulosta, niin tuo avainkohta tässä on se, että hän sanoi, että älköön olko teiltä rakkaani salassa, että yksi päivä on Herran edessä niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. Sillä tämä ympärillä oleva kertomus tässä sisältää sen 1000 vuoden ajan. Kun siinä edellä jakeessa 7 sanottiin, että nykyiset taivaat ja maa on samalla sanalla talletetut tulelle, säästetyt jumalattomien ihmisten tuomion ja kadotuksen päivään, niin tämä ei tapahdu Herran päivänä. Silloin, kun Herramme Jeesus tulee toisen kerran, vaan Herran päivän lopussa, eli sen 1000 vuoden ajan jälkeen, kun silloin tapahtuu vasta tämän jumalattoman ihmisten tuomio. Ja sitten myöskin toinen asia on 10. jakeessa, jossa sanotaan, että Herran päivä on tuleva niin kuin varas. Ja siellä yhteydessä sanotaan, mitä tapahtuu, taivaat katoavat pauhinalla ja alkuaineet kuumuudesta hajoavat, ja maa ja kaikki, mitä siihen on tehty, palavat.
Tämäkään ei tapahdu kaikki silloin vielä, kun Herramme Jeesus tulee toisen kerran takaisin maan päälle, vaan kaikki tulella poltetaan vasta sitten, kun 1000 vuoden aikajakso päättyy. Tulee olemaan tulta, paljon poltetaan maata, eli siellä tulee olemaan ilmestyskirjassa selkeä ilmoitus, että 1/3 koko maasta, kaikesta vihannasta ja ruohosta palaa. Edessä kohdassa, kun me luemme ilmestyskirjaa. Mutta ennen kuin Herran 1000 vuoden valtakunta, tuo ajanjakso päättyy, niin sitä ennen kaikki ei ole palannut vielä. Eli tällaisista avainsanoista me näemme, avainkohdista me näemme ja opimme, kun me luemme Raamattua kokonaisuudessaan, että tässä Pietarin kirjeen, toisen Pietarin kirjeen kohdassa paljastetaan se, että 1000 vuotta on se aika muun muassa, mitä kutsutaan Herran päiväksi kokonaan. Mutta Herran päivästä sanotaan, että tulee niin kuin varas. Mutta tämä ei tule niin kuin varas valvoville pyhille, meille uskoville. Toivon mukaan me olemme kaikki niitä, jotka täällä olemme. Ja ne, jotka katsovat videota. Valvoville pyhille tämä ei tule yllätyksenä, vaan maailmalle. Tässä sanotaan 1 Tessalonikalaiskirjeen 5. luvussa näin. 1. jakeesta alkaen. Mutta aikakausista ja määrähetkistä ei teille, veljet, ole tarvis kirjoittaa, sillä itse te varsin hyvin tiedätte, että Herran päivä tulee niin kuin varas yöllä. Kun he sanovat, nyt on rauha, ei hätää mitään, silloin yllättää heidät yhtäkkiä turmio, niin kuin synnytyskipu raskaan vaimon, eivätkä he pääse vakoon. Mutta te, veljet, ette ole pimeydessä, niin että se päivä voisi yllättää teidät niin kuin varas, sillä kaikki te olette valkeuden lapsia ja päivän lapsia. Me emme ole yön emmekä pimeyden lapsia. Näin siis tämä maailma, joka ei tunne Jeesusta, tämä kohtaa Herran päivän tulon yllätyksenä niin kuin varas yöllä. Ja heillä on sielussansa tällainen valerauha, kun he sanovat, nyt on rauha, ei ole hätää mitään, ei mitään hätää, kaikki menee hyvin. Tätä asiaa olen pohtinut ja tutkinut ja mielestäni tämä rauha tässä tarkoittaa nimenomaan maailman ihmisen sellaista valerauhaa, että hän ei usko enää, että Jumala on edes olemassa ja mitään pahaa ei enää tapahdu. Kaikki on hyvin, he turvaavat itseensä ja turvaavat kaikkien oman ymmärryksensä ja niin poispäin. Tämä ei tarkoita fyysistä rauhan aikaa maan päällä, vaan tarkoittaa nimenomaan tämän kaltaista. Näin ymmärrän sanasta. Mutta meille, jotka valvomme, jotka olemme pyhiä, me emme vaella pimeydessä, me olemme valkeuden lapsia, ja se päivä ei voi yllättää meitä niin kuin varas. Me tiedämme aikain merkistä. Tiedämme, kun me Raamattu luemme ja katsomme ympärillemme, mitä tapahtuu, että missä ajassa me elämme, suurin piirtein. Raamattu kertoo meille myös, että Jeesuksen paluun aikaan, eli silloin, kun Herran päivä alkaa, on suuri ahdistus maan päällä. Eli ennen Herran päivää tulee ahdistus maan päälle. Ja ahdistus tulee maan päälle, niin silloin ollaan avattu näitä sinettejä. Eli kuten silloin opetin, niin 5 sinettiä avataan ensin. Ilmestyskirjassa, kun luet, niin sinä näet selkeästi, jos luet sitä useasti ja tarpeeksi kauan rukoille, niin Jumala paljastaa tämän kronologisen aikajärjestyksen aika selkeästi sieltä. Eli 5 sinettiä näkyy selkeästi, kuinka ne avataan ensin, ja sen jälkeen tulee pasuunat. Sen jälkeen tulee pasuunoista 6 pasuunaa, ja sen jälkeen tulee ajanjakso, jossa puhutaan 3,5 vuoden ajanjaksosta 6. pasuunan jälkeen. Siinä puhutaan niistä 2 todistajasta, säkkipukuisesta todistajasta, ja se 3,5 vuoden aikajakso tulee tässä sitten 6. pasuunan jälkeen. Ja sitten kun 2 todistajaa on todistaneet, niin sitten tulee antikristuksen aika. Eli 3,5 vuotta tulee sen jälkeen, eli 42 kuukautta, kun antikristus astuu näyttämölle. Ja tässä sitten, kun antikristuksen aika loppuu, niin yhdessä hetkessä tapahtuu 6. ja 7. sinetin avaaminen. Ja samalla aikaa tapahtuu viimeisen pasunan, eli 7. pasunan soitto. Ja siinä yhteydessä avataan myöskin kaikki 7 maljaa, kaikki 7 vihan maljaa. Näin me näemme Raamatusta tuon kronologisen aikajärjestyksen hyvin selkeästi. Ja täällä sanotaan tästä ahdistuksen ajasta tutut kohdat Matteuksen evankeliumin 24 luvusta 21 jakeesta eteenpäin näin. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti eikä milloinkaan tule. Se pitää paikkaansa, kun me luetaan sinettiä,
oliko se neljännen sinetin kohdalla muistaakseni, niin siellä ilmoitetaan, että maailmassa tulee sellainen sota, että yksi neljäsosa maailmasta kuolee maailman väestöstä. Eli 25% maailman väestöstä kuolee niissä sodissa. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin siellä oli, nyt en muista tarkasti, mutta oliko se kuudennen pasunan kohdalla vai viidennen pasunan vai oliko se sinetin kohdalla, mutta siellä myöhemmin tulee kuitenkin se kohta, jossa yksi kolmasosa saa surmansa, kun 200-miljoonainen armeija hyökkää maailmassa toisia kansoja vastaan, eikä se on yksi kolmasosa silloin se tuho, eli 33,3% kuolee maailman väestöstä. Eli kaksi valtavaa suurta sotaa tulee, ja koko maailman historian ajan ei ole milloinkaan ollut tällaisia sotia. Ensimmäinen maailmansota ja toinen maailmansota ovat olleet, ja missään sodassa ei ole koskaan kuollut niin paljon ihmisiä, että se olisi vienyt väestöstä maailmanlaajuisesti 25% ensin tai sitten 33%. Joten nämä sodat ovat edessä päin. Ja nämä ovat niitä aikoja, jolloin tämä suuri ahdistus on maailmassa. Ja siellä on ihan oikein todettu, että sen kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaa tähän asti eikä milloinkaan tule. Ja ellei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Ja tässä puhutaan Jumalan valituista, ei Jumalan Israelin valitusta kansasta, vaan valituista Uuden testamentin valitusta kansasta, eli kaikista Jeesuksen uskovista, joissa kuuluu tietenkin Israel uskovien osalta, jotka ovat Messiaaseen uskovia, ja sitten meistä pakanoista uskovia kuuluvat siihen valittujen joukkoon. Jos silloin joku sanoo teille, eli kuulee tämä ahdistuksen aika, niin tämä varoitus erityisesti kuuluu tähän aikaan. Jos silloin joku sanoo teille, katso täällä on Kristus, tai tuolla, niin älkää uskoko, sillä vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja nousee. Ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Katso, minä olen sen teille edeltä sanonut. Sen tähden, jos teille sanotaan, katso, hän on erämaassa, niin älkää menkö sinne, tai katso, hän on kammiossa, niin älkää uskoko. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Tuossa ahdistuksen ajassa, kun maailmaa myllertää sodat ja suuret rutot, kulkutaudit, niin kuin tämä on yksi niistä, tämä korona, yksi niistä ennakkoasioista, mitä sitten tulee lopulta käymään, minkälaisia ruttoja, kulkutautia onkaan, ne on vielä hirvittävämpiä paljon. Niin siinä aikana, kun on maanjäristykset ja myllerrykset, jos jonkunlaiset, niin siinä aikana nousee vääriä Kristuksia ja vääriä profeettoja ennennäkemättömällä tavalla ja ennennäkemättömässä voimassa. Ja siinä ajassa on meillä valituilla suuri vaara eksyä lopullisesti. Tästä Jeesus varoitti. Mutta hän sanoi, että sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy hamaan länteen, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Ja mennään eteenpäin, koska siellä sanotaan seuraavaksi, kun ahdistus loppuu, niin ahdistuksen jälkeen tapahtuu sitten Jeesuksen toinen tulemus. Matteus 24:29 eteenpäin. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoansa. Ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla ja silloin kaikki maan sukukunnat partuvat ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja hän lähettää enkelinsä suuren pasunan pauhatessa ja he kokoavat hänen valittunsa neljältä ilmalta taivasten ääristä hamaan toisiin ääriin. Tuossa ilmoitetaan selvästi, ajankohdallisesti ahdistuksen jälkeen tapahtuu se, että aurinko pimenee ja kuu ei anna valoansa. Ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin näkyy jonkunlainen ihmisen pojan merkki, jota Raamattu ei meille ole paljastanut. Mutta sellainen merkki, että kaikki maailman ihmiset näkevät, koska täällä sanotaan, he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ajatelkaa, yhtäkkiä aurinko pimenee. Kuoena valoensa, koko maailmasta lakkaa valo. Tulee täysin pimeätä, kukaan ei näe eteensä. Ihan pimeätä, niin pimeätä, että kukaan ei näe kättänsä kuin ojentaa. Siinä hetkessä Jumalan poika Jeesus Kristus ilmestyy valtavassa kirkkaudessansa.
Se on valtava näky. Se on niin ihmeellinen näky, että me emme käsitä sitä. Koko maailman kaikkeus valaistuu, kun ihmisen poika tulee. Pimeyden keskelle, täyden pimeyden keskelle tulee valo. Tulee valkeus, Jeesus Kristus. Koko maailma näkee. Mitään salaista ei ole siinä. Pietari totesi, kun helluntaipäivä oli tullut, että silloin kun pyhä henki vuodatettiin helluntaipäivänä, että nyt toteutuu Joelin profetian alkuosa. Ja samalla hän julisti, mitä tulee tapahtumaan Herran päivän aikoina tuossa profetiassa, joka Joel profetoi kauan ennen Pietaria. Tästä me luemme apostolin teosta toisesta luvusta jakeesta 16 eteenpäin. Vaan tämä on se, mikä on sanottu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, ja nuorukaisenne näkyjä näkevät, ja vanhuksenne unia uneksuvat. Ja myös palvelijani ja palvelijatterieni päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni, ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla, ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi, ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ajatkaa, Joel profetoi tämän asian, että Herra vuodattaa henkensä, joka tapahtui helluntaipäivänä. Ja hän myöskin näki jo edeltä käsin sen, mitä tulee tapahtumaan, kun Herran päivä koittaa ja mitä ennen sitä tapahtuu. Hän selkeästi ilmoitti, aivan niin kuin luimme Matteuksen evankeliumista, ennen kuin Herran päivä tapahtuu, ennen kuin Herran toinen tulemus tapahtuu, aurinko pimenee ja kuu menee vereksi. No, kun me katsomme ilmestyskirjasta, niin myöskin sieltä me näemme selvästi, että milloin sitten tämä auringon ja kuun merkittävä tapahtuma, auringon pimentyminen ja kuun valon menettäminen ja vereksi muuttuminen tapahtuu. Sieltä me näemme ajankohdan tälle, ajatelkaa. Ja sieltä me näemme ilmestyskirjan 6. luvusta, 12. jakeesta eteenpäin tämä. Ja siellä sanotaan näin, ilmestyskirjan 6. luku, 12. jae. Ja minä näin, Johannes oli siellä Patmos saarella, kuinka karitsa avasi 6. sinetin. Huomaa, 6. sinetin. Ja tuli suuri maanjäristys. Ja aurinko meni mustaksi, niin kuin karvainen säkki puku, ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi. Eikö selvästi, Raamattu ilmoita. Kun 6. sinetti avattiin, tapahtui se, mitä äsken olimme Joelin profetiassa lukeneet, ja mitä Matteuksen evankeliumissa Jeesus kertoi, mitä tapahtui ennen hänen tulemustaan. Aurinko meni mustaksi, niin kuin karvainen säkki puku, ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi. Tässä on jo 3 kohtaa todistettu, 3 eri kohdasta todistettu, mitä tapahtuu ennen kuin Herra Jeesus tulee. Sitten sanotaan, ja taivaan tähdet putosivat maahan, niin kuin viikunapuu varistaa raakalensa, kun suuri tuuli sitä puristaa. Ja taivas väistyi pois, niin kuin kirja, joka kääritään kokoon, ja kaikki vuoret ja saaret siirtyivät sijoiltaan. Tässä on se sama asia, mitä oli aikaisemmin luettuna. Taivas väistyy, kuin kirja kootaan pois. Ja maan kuninkaat ja ylimykset ja sotapäälliköt ja rikkaat ja väkevät ja kaikki orjat ja vapaat kätkeytyivät luoliin ja vuorten rotkoihin. Ja sanoivat vuorille ja kallioille, langetkaa meidän päällemme ja kätkekää meidät hänen kasvoiltansa, joka valtaistuimella istuu ja karitsan vihaltaa. Sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut, ja kuka voi sitä kestää? Ajatelkaa, silloin kun on tapahtunut, kaikki 5 sinettiä on ollut jo auki, 6 pasuna on soinut, 3,5 vuoden säkkipukuisten miesten todistusaika on ohitse, antikristuksen 3,5 vuoden hallinta-aika on ohitse, ja Jeesus tulee pilvissä hakemaan omiansa. Silloin avataan 6. sinetti, silloin kuuluu 7. pasunan ääni, ja silloin tapahtuu Herran päivä. Silloin alkaa karitsan viha. Silloin avataan vihan maljat. Kaikki 7 maljaa peräperään.
jo Jesaja ennusti näistä asioista yli 700 vuotta ennen Jeesuksen Kristuksen syntymää. Jesajan kirjan toisessa luvussa ja siellä 9. jakeesta eteenpäin Jesajan profetia näistä ajoista on hyvin tarkka. Jesaja 2. luku 9. jae eteenpäin. Silloin ihminen masentuu ja mies vaihtuu maahan, mutta älä anna heille anteeksi. Mene kallion kätköön, piiloudu maan peittoon Herran kauhua ja hänen valtansa kirkkautta pakoon. Ihmisten ylpeät silmät painuvat maahan, miesten korskeus masentuu, ja sinä päivänä Herra yksinänsä on korkea. Sillä Herran Sebaotin päivä kohtaa kaikkia ylpeää ja korskeata ja kaikkia ylhäistä niin, että se maahan painuu. Kaikkia Libanonin setripuita, noita korkeita ja ylhäisiä, kaikkia Vaasanin tammia, kaikkia korkeita vuoria ja kaikkia ylhäisiä kukkuloita, kaikkia korkeita torneja ja kaikkia vahvoja muureja, kaikkia Tarsin laivoja ja kaikkia kallista ja ihanaa. Silloin masentuu ihmisten ylpeys ja miesten korskeus painuu maahan, ja sinä päivänä Herra yksinänsä on korkea. Mutta epäjumalat katoavat kaikki tyyni. Silloin mennään kallioluoliin ja maakuoppiin, Herran kauhua ja hänen valtaansa kirkkautta pakoon, kun hän nousee maata kauhistuttamaan. Sinä päivänä ihmiset viskaavat pois myyrille ja yököille hopea ja kulta jumalansa, jotka he ovat tehneet kumarrettaviksensa. Ja he menevät vuoden rotkoihin ja kallion koloihin Herran kauhua ja hänen valtaansa kirkkautta pakoon, kun hän nousee maata kauhistuttamaan. Ihan samat ennustuksessa olevat asiat kuin oli ilmestyskirjassa, ja kuinka Matteuksen evankeliumista saimme lukea. Ne ovat asioita, jotka tulevat tapahtumaan, koska ne ovat Jumalan sanaan kirjoitettu. Kaikkia, mitä ihminen on rakentanut, kaikki romahtaa alas. Kaikki, minkä ihminen on turvannut, kaikki turvautetaan pois. Kaikki ylpeyden aiheet otetaan ja poistetaan maan päältä. Kun Jumala murskaa kaiken jalkojensa alle, silloin kun Herran päivä koittaa. Mutta Luukas kirjoittaa myös näistä asioista. Näistä maailmaan ihmisiä kauhistuttavista päivistä, mutta antaa samalla lohdutuksen sanoman meille pyhille. Tästä me luemme Luukkaan evankeliumin 21 luvusta ja 25 jakeesta eteenpäin. Täällä sanotaan 21 luvun 25 jakeesta eteenpäin näin. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä. Ja nyt me olemme oppineet jo, mitä nämä merkit tarkoittavat auringossa, kuussa ja tähdissä. Ja ahdistus kansoilla maan päällä ja epätoivo, kun merit ja aallot pauhaavat. Nämä myrskyt ja nämä kaikki luonnonmullistukset, mitä olemme nähneet tähän mennessä, ne ovat vain pientä alkusoittoa siihen nähden, mitä tulee silloin tapahtumaan, valitettavasti. Koska näin kovat myrskyt ja kovat ahdistukset, kun tulevat ja noin luonnonvoimat järkkyvät, niin silloin käy niin, että tässä sanotaan 26 jakeessa, ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Se on hirvittävä aika ihmisille, jotka eivät ole uskossa. Meidän rakkaimpamme, jotka eivät ole uskossa vielä, rukoilkaamme, että he saisivat pelastua, etteivät he kokisi tällaista aikaa, koska kukaan ihminen ei kestä sellaista. Luonnollinen ihminen. Emme mekään kestä sitä omassa itsessämme, mutta Herra on meidän kanssa. Herra on meidän turvamme ja yliluonnollisella voimalla hän antaa rauhansa meidän sisimpämme, että me saamme olla kuin unta näkeväiset siinä kaiken myrskyn ja kaiken tuhon keskellä. Aivan samalla tavalla kuin Israelin kansa sai olla Goosenin maakunnassa, kun he olivat Egyptin orjuudessa ja Jumala antoi viimeiset vitsaukset tulla, tai ne 9 vitsausta tulla sinne maahan. Kaikessa mitä egyptiläiset kärsivät, kaikessa oli rauha Israelin kansan sydämessä. Ja heillä oli kaikilla turva siellä Goosenin maakunnassa. Ne vitsaukset eivät sattuneet heihin. Ja niin eivät nämäkään vitsaukset ja nämä murheet, nämä eivät satu pyhille. Me olemme sen kaiken keskellä, mutta Jumala on meidän turvamme. Jumala on meidän linnamme. Jumala on meidän kanssa. Ja sitten sanotaan, kun nämä näin tapahtuvat, että taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvessä suurella voimalla ja kirkkaudella. Kuten äsken kerroin, kun on kaikki pimentynyt, niin valtava valkeus koittaa maan piirin päällä, kun Jeesus astuu alas taivaasta.
Mutta sitten tulee tämä meille oleva lohdutuksen sana. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, siis kaikki se, mitä näissä evankeliumissa Matteus, Markus ja Luukas kerrotaan näistä viimeisistä päivistä, mitä kerrotaan ilmestyskirjassa, mitä kerrotaan Danielin kirjassa, mitä kerrotaan pienissä profeetoissa, mitä kerrotaan Jesajan kirjassa, mitä kerrotaan Jeremian kirjassa. Ja myöskin Mooseksen kirjasta löydämme jotain sellaisia asioita, jotka liittyvät tähän viimeisiin päiviin. Nämä kaikki kertovat meille niistä asioista, mitkä alkavat tapahtua. Kun me alamme näkemään, että rauha otetaan maan päältä pois, kun ensimmäinen sinetti avataan, kun alkaa tulemaan enemmän vitsauksia, kun alkaa tulemaan enemmän ruttoa, enemmän maanjäristyksiä, enemmän sotaa, kun tulee iso sota, me tiedämme, että nyt on lopun alkua. Silloin me tiedämme, että meidän lunastuksemme päivä on lähellä. Mutta kun nämä alkavat tapahtua, niin rohkaiskaa itsenne ja nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne on lähellä. Ja tässä tämä sana 38 käännöksessä on väärä. Tämä ei ole vapautus, tämä sana. No on se sinänsä vapautus, mutta se on lunastus. Tuo sana kreikassa on apolutrosis. Ja tuo apolutrosis tarkoittaa lunastusta. Meidän lunastuksemme päivä on lähellä. Ja katsokaa, kun roomalaiskirjeessä kerrotaan tästä päivästä 8. luvussa. Ja siellä 22 ja 23 jakeessa näin. Roomalaiskirje 8. luku 22-23. Sillä me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytystuskissa tähän, hamaan tähän asti. Eikä ainoastaan se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja, mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamistamme tai ottamista meidän ruumiimme lunastusta. Ja tuossa lunastussana on apolutrosis, sama sana. Se on meidän ruumiimme lunastusta. Eli kun Jeesus tulee ja Herran päivä alkaa, niin silloin hän lopullisesti lunastaa meidät itsellensä, omaksensa. Ja silloin saamme pukeutua ylösnousemusruumiiseen, uuteen ruumiiseen, joka ei enää kanna syntiä mukanansa. Se on iankaikkinen ruumis, jossa me saamme elää ja olemme Kristuksen kanssa iankaikkisesti. Siitä alkaa 1000 vuoden rauhan valtakunnan aika maan päällä, jossa Kristus hallitsee täällä maan päällä yhdessä meidän pyhien kanssa. Halleluja. Eikö innostu? No, on niin järkyttävä sana muuten, mutta tämä on valtava uutinen, mitä me saamme odottaa. Kristuksen kanssa hallitsemme, näemme kasvoista kasvoja. Ja olemme samanlaisessa ruumissa kuin hän. Ylösnousumusruumissa, jossa ei ole tätä raihnaisuutta, eikä ole syntiä. Halleluja. Tuo lunastus tapahtuu siis silloin. Teidän lunastuksenne on lähellä, kun nämä alkavat tapahtua. Me saamme uuden ruumiin ja meidän ruumiimme lunastetaan ja meidän sielumme saa iankaikkisesti olla Herran kanssa tuossa ruumiissa. Ensimmäinen tessalonikalaiskirje, tuo tuttu kohta 4. luvussa, 15 jakeesta eteenpäin, hän kertoo meille tästä tapauksesta, kun tuo ylösnousemusruumis tulee todeksi meidän elämässä. Sillä sen me sanomme teille Herran sanana, että me, jotka olemme elossa, jotka jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi ennen niitä, jotka ovat nukkuneet. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta, käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan vasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Haudoista nousee Kristuksessa kuolleet, kaikki aikoinaan Kristukseen uskoneet nousevat haudoista ylös tähän maan päälle. Ja sitten sanotaan näin, sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Kun ruumiin nousee tuolta maasta, en tiedä millä tavalla, se vaan on silmän räpäys. Yksi silmän räpäys, kun ruumiin nousee tuolta yhtäkkiä, kaikki vanhukset ja kaikki ovat uudessa ruumiissansa ja 500 vuotta sitten kuolleet ja 2000 vuotta sitten kuolleet ja Aatam ja Eeva, en tiedä, no tupsahtaako siihen mistä kohtaa. Mutta yhdessä hetkessä ne tulevat tuohon noin ja samalla kun tuo nousu alkaa, niin meidät temmataan siinä. Me muutumme silmän räpäyksessä uuteen ylösnousemusruumiiseen heidän kanssansa. Ja sitten mennään pilvissä vastaan Herran. Me mennään vastaan. Ja tuo sana vastaan on kreikan kielessä sellainen, joka tarkoittaa, että mennään kuningasta vastaan niin kuin kaupungin reunalle ja kaupungin laidalle ottamaan häntä vastaan, kun hän tulee kaupunkiin.
Me tulemme häntä vastaan ja tulemme hänen kanssaan takaisin maan päälle. Emme lähde U-käännöksellä, Jeesus ei tee U-käännöstä, kun hän tulee pilviin. Ja lähde takaisin taivaaseen viettämään karitsan häitä, koska pian me näemme, mitä tapahtuu. Sitä ei tapahdu silloin, sitä eikä taivaassa. Mutta näin siis Raamattu kertoo meille, mitä tapahtuu. Mutta se ilo uutinen on, että saamme aina olla Herran kanssa. Jo Jesaja sai tästä ajasta sitten, mikä alkaa tästä 1000 vuodesta, niin monta ilmoitusta. Ja Jesaja 1000 vuoden ajasta kertoo näin Jesajan toisessa luvussa myöskin ja toisesta jakeesta 4. jakeeseen. Siellä sanotaan näin. Aikojen lopussa on Herran temppelin vuori seisova vahvana ylimmäisenä vuorista, kukkuloista korkeimpana ja kaikki pakanakansat virtaavat sinne. Monet kansat lähtevät liikkeelle sanoen, tulkaa, nouskaamme Herran vuorelle, Jaakobin Jumalan temppeliin, että hän opettaisi meille teitänsä ja me vaeltaisimme hänen polkujansa, sillä Sionista lähtee laki, Jerusalemista Herran sana. Ja hän tuomitsee pakana kansojen kesken, säätää oikeutta monille kansoille, niin he takovat miekkansa vantaiksi ja keihänsä vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivät he enää opettele sotimaan. Ja paljon vanhasta testamentista löydämme näitä profetioita, jotka kertovat, minkälainen ihana aika tuo 1000 vuoden aika on täällä maan päällä. Tuo rauhan aika. Ilmestyskirjassa me näemme, kuinka 4 olentoa oli ilmestyskirjan 5. luvussa. 4 olentoa ja 24 vanhinta, ne veisasivat karitsan edessä uutta virttä. Ja tässä sanotaan ilmestyskirjan 5. luvussa 9. ja 10. jakeessa näin. Ja he veisasivat uutta virttä sanoen, sinä olet arvollinen ottamaan kirjan ja avaamaan sen sinetin, sillä sinä olet tullut teurastetuksi ja olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista, kielistä ja kansoista ja kansanheimoista ja tehnyt heidät meidän Jumalallemme kuningaskunnaksi ja papeiksi ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Amen. Maan päällä me tulemme hallitsemaan. Tämä kertoo meille siitä selvästi ja me tulemme olemaan kuningaskuntana ja pappeina sitten lopullisessa ja 1000 vuoden ajassa. Ja hallitsemme pakana kansoja. Ja Jeesus puhui jo tästä ajasta myöskin omille opetuslapsille, niille 12 apostolille, kun hän oli täällä maan päällä ensimmäisen kerran. Siitä luemme Luukkaan evankeliumin 22 luvusta. Ja sieltä 28 jakeesta 30 jakeeseen. Hän sanoo näille opetuslapsille, mutta te olette pysyneet minun kanssani, minun kiusauksissani. Ja minä säädän teille, niin kuin minun isäni on minulle säätänyt, kuninkaallisen vallan, niin että te saatte syödä ja juoda minun pöydässäni, minun valtakunnassani, ja istua valtaistuimilla ja tuomita Israelin 12 sukukuntaa. Näin siis Jeesus lupasi näille apostoleille, että he saavat huomaa myöskin, he saavat syödä ja juoda hänen valtakunnassaan, hänen pöydässänsä. Pistä tämä mieleen. Tämä on yksi avainasia, kun me katsomme, milloinka karitsan hän on. Jeesus lupasi siis 12 opetuslapselle ja apostolille, että he saavat hänen kansansa syödä ja juoda hänen pöydässään, hänen valtakunnassaan. Ja istua valtaistuimilla ja tuomita Israelin 12 sukupuuttaa. Ja ilmestyskirjassa Jeesus lupaa kaikille voittajille saman oikeuden. Ja tästä me luemme esimerkiksi ilmestyskirjan 3. luvusta 21 jakeesta. Ja siellä ilmestyskirjan 3. luvussa 21 jakeessa sanotaan, joka voittaa. Sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani. Niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellansa. Ajatelkaa kaikki, jotka voittaa. Eli tarkoittaa sitä, että me olemme uskossa loppuun asti. Me emme luovu uskosta, emmekä kiellä Jeesusta. Tapahtuiko mitä tahansa. Vaikka henki menee, niin me emme kiellä Jeesusta. Silloin me olemme voittajina perillä. Ja voittajille on tämä lupaus. Me saamme istua Jeesuksen kanssa, hänen valtaistuimellansa, ja hallita pakanoita. Hallita ja tuomita tätä kansaa, mikä täällä silloin 1000 vuoden aikana elää, jotka jäivät tästä maailmasta eloon. Täältä jää eloon paljon ihmisiä, kun tämä maailman aika loppuu Herran tulemuksessa. Täältä jää paljon ihmisiä eloon ja sitten he siirtyvät elävinä siihen 1000 vuoden valtakunnan aikaan.
Ja siellä tuhannen vuoden ajan aikana syntyy myöskin lapsia. Ja lapsetkin elävät siellä pitkään, siellä eletään kuin puun ikä on siellä. Siellä voi olla, että 1000 vuottakin joku elää, niin kuin oli alussa. Raamattu näin antaa ymmärtää. Mutta täällä sanotaan tosiaan, että näille kaikille, jotka voittaa, niin saa vallan istua Jeesuksen kanssa valtaistuimella. Me siis tullaan pyhinä hallitsemaan Kristuksen kanssa sen 1000 vuoden ajan täällä maan päällä ja ylösnousemusruumiissa. Ja siinä olomuodossa tulemme olemaan iankaikkisesti myös uudessa maassa, Jerusalemissa, ja uusien taivaiden tultua luoduiksi 1000 vuoden jälkeen. Me jatkamme siellä sitten elämistä Jeesuksen kanssa. Ilmestyskirja 21 luku ja 1 ja 2 jae sanoo näin. Ja minä näin uuden taivaan ja uuden maan. Sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä merta enää ole. Meri häviää pois. Merta ei enää uudessa maassa tule olemaan. Ja sitten me näemme pyhän kaupungin, uuden Jerusalemin. Minä näin laskeutuvan alas taivaasta Jumalan tyköä valmistettuna niin kuin morsian miehellensä kaunistettu. Eli hän näkee taivaasta tulevan Jerusalemin ja hän kutsuu sitä morsiamen nimellä. Tässä mainitaan, että tuo taivaallinen Jerusalemin laskeutuu alas taivaassa sen 1000 vuoden jälkeen maan päälle. Ja sitä kutsutaan myöskin morsiamen kaltaisena. Mutta kun me luemme ilmestyskirjaan 21 luvussa 9. jakeesta eteenpäin, niin me näemme ja ymmärrämme, että Jerusalemia ei kuvata niinkään morsiammeksi, vaan vaimoksi. Sillä he ovat jo olleet siinä vaiheessa aiemmin. Ja se me näemme täältä ilmestyskirjan 21 luvusta ja 9. jakeesta eteenpäin. Ja tuli yksi niistä 7 enkelistä, joilla oli ne 7 maljaa täynnä 7 viimeistä vitsausta ja puhui minun kanssani sanoen, tule tänne. Minä näytän sinulle morsiamme, Karitsan vaimo. Ja hän vei minut hengessä suurelle ja korkealle vuodelle ja näytti minulle pyhän kaupungin Jerusalemin, joka laskeutui alas taivaasta Jumalan tyköä. Ja siinä oli Jumalan kirkkaus. Sen hohto oli kaikkein kalleimman kiven kaltainen, niin kuin kristallin kirkas jaspiskivi. Ja siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia ja porteilla 12 enkeliä. Ja niihin oli kirjoitettu nimiä. Ja ne ovat Israelin lasten 12 sukukunnan nimet. Idässä 3 porttia ja pohjoisessa 3 porttia ja etelässä 3 porttia ja lännessä 3 porttia. Ja kaupungin muurilla oli 12 perustusta ja niissä Karitsan 12 apostelin 12 nimeä. Tässä siis kuvataan taivaallista Jerusalemia, jossa me olemme elävinä kivinä mukana ja muodostamme yhdessä Kristuksen morsiamme ja vaimon. Jerusalemin kuvaa siis seurakuntaa taivaallisissa, jossa kaikki Jeesuksen uskovat yhtyvät yhdeksi Jumalan rakennukseksi hengessä, niin juutalaisista kuin pakanoista, siis uskoen Kristukseen. Ja koska Jerusalem kuvaa Karitsan vaimoa laskeutuessaan alas taivaasta, niin milloin sitten häät ovat olleet? Jossain vaiheessa siis ennen 1000 vuoden loppua. Raamattu kertoo meille melko tarkan ajankohdan siitä, milloin Karitsan häät ovat. Ja ilmestyskirjassa kerrotaan ensin tällaisesta tapahtumasta, kun Babylon, eli suuri portto, saa tuhon ja tuomionsa. Tuo Babylon ja suuri portto tuhotaan ilmestyskirjan 18 ja 19 luvun alkuosissa, on tästä kertomus. Ja tämän jälkeen todetaan sitten ilmestyskirjan 19. luvusta jakeesta 6 alkaen, josta selviää tämä, milloin Karitsan häät ovat. Ja minä kuulin ikään kuin kansan paljoiden äänen ja ikään kuin paljojen vetten vauhinan ja ikään kuin suuren ukkosen jylinän sanovan, halleluja, sillä Herra, meidän Jumalamme, kaikki valtias, on ottanut hallituksen. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä Karitsan häät ovat tulleet. Ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus. Ja hän sanoi minulle, kirjoita, autuat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääaterialle. Vielä hän sanoi minulle nämä sanat,
ovat totiset Jumalan sana. No niin, tässä selvästi nähdään, että siinä vaiheessa, kun Porto on saanut jo tuomionsa, eli tuo suuri Babylon on tuomittu maan päällä, niin sen jälkeen tapahtuu se, että iloitaan taivaassa. Hallelujaa, sillä Herra meidän Jumalamme kaikki valtias on ottanut hallituksen. Eli tarkoittaa, että hän aloittaa hallintavallan täällä maan päällä 1000 vuodeksi. Ja tässä sanotaan näin, että karitsan häät ovat tulleet. Autuvat ne, jotka ovat kutsutut karitsan hääaterian. Tässä on selvästi sanottu, milloin karitsan häät alkavat. Ja sitten ilmestyskirja kertoo myöskin, mikä on se ajankohta, milloinka tämä hallitus otetaan haltuun kaikkivaltiaan Jumalan toimesta. Ja siellä me näemme ilmestyskirjassa, ilmestyskirjan 11 luvussa ja 5 jakeesta eteenpäin vastaukset tähän. On tärkeää tuntea Raamattua ja lukea sitä paljon rukouksen kerran, että Jumala voi avata meille näitä asioita, koska nämä eivät ole salaisia asioita monikaan asia, ja niin helposti meitä päästään johtamaan harhaan, kun me vain uskomme kaikkia romantisoituja tarinoita, mitä meille syötetään erilaisissa opinahjoissa. Mutta täällä Raamattu toteaa, milloin tämä tapahtuu. Ilmestyskirjan 11. luku 15. jakeesta sanotaan, ja 7. enkeli puhalsi pasunaan. Huom, tässä kohtaa on viimeinen pasuna. 7. enkeli puhalsi pasunaan. Niin kuului taivaassa suuria ääniä, jotka sanoivat, maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Ja ne 24 vanhinta, jotka istuivat valtaistuimillaan Jumalan edessä, lankesivat kasvoillensa ja kumartain rukoilivat Jumalaa. Ja jos me olisimme lukeneet ilmestyskirjan 19. luvun jakeet 6, aikaisemmat jakeet, siinä oliko 5. jae, vai 4. jae, niin siinä sanottiin myöskin, puhuttiin näistä 24 vanhimmasta, jotka siellä samalla tavalla lankesivat Herran edessä. Sanoen, me kiitämme sinua, Herra Jumala, kaikki valtias, joka olet ja joka olit, siitä, että olet ottanut suuren voimasi ja ottanut hallituksen. Halleluja. Siinä sanottiin. Tässä kohtaa tapahtui se, 7. pasuunan soitua, että Kristus on ottanut hallituksen. Maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina iankaikkisesti. Me kiitämme sinua, Herra Jumala, kaikki valtias, joka olet ja joka olit. Ei enää sanota, niin kuin aikaisemmin sanottiin tuohon asti, joka olit ja tuleva olet. Se on 2 vai 3 kertaa aikaisemmin sanottu ilmestyskirjassa, joka olet, joka olit, joka tuleva olet. Enää ei sanota, että tuleva olet, koska hän tuli. Hän on tullut ja ottanut hallituksen. Kiitämme sinua siitä, että olet ottanut suuren voimasi ja ottanut hallituksen. Ja tästä ei voi kukaan väittää vastaan. Jos väittää, niin hän valehtelee. Jos joku muuta oppia opettaa, niin se ei ole Jumalan sanasta. Tästä me näemme selvästi, että 7. pasunan soidessa tulee vasta häät, karitsan häät. Tämä on niin selvästi ilmoitettu Raamatussa. Ennen kuin 7. pasuna soi, ei tapahdu häiriö. Jolloin sellainen opetus, että jos sinua hämätään sillä, että rauha, rauha, ei mitään hätää, sinut temmataan täältä pois ennen ahdistuksen aikaa, tai ennen vaikeita aikoja, tai ennen kuin sinetit avataan, tai ennen kuin pasunnat soi, tai ennen kuin tulee antikristuksen aika, tai nämä todistajat maan päälle, tai ennen kuin ne suuret sodat tulevat, ja että sinä olet turvassa karitsan häissä taivaassa, niin sinä voit osoittaa hänelle Raamatusta selkeästi näiden 2 kohdan kautta, ilmestyskirjan 19. luvun 6. jakeesta eteenpäin ja ilmestyskirjan 11. luvun 15. jakeesta eteenpäin. Katsopa tuossa. Siinä sanotaan, että 7. pasuunan jälkeen vasta Jeesus Kristus tulee ottamaan hallituksen, ja silloin tapahtuu se, että karitsan häät alkaa. Oliko kuka tahansa, mitä tahansa, vaikka minä tai kuka tahansa muu meistä opettaa teille jotain sellaista, mitä ei löydy Raamatusta, niin älkää usko. Ja pakanakansat, sanotaan 18 jakeessa, pakanakansat ovat vihastuneet, mutta sinun vihasi on tullut, ja tullut on aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka sinun palvelijoillesi, profeetoille ja pyhille ja niille, jotka sinun nimeäsi pelkäävät, pienille ja suurille, ja turmella ne, jotka maan turmelevat. Siitä alkaa ne tuomion vihamaljat tulla maan päälle.
Näin Raamattu siis selvästi ilmoittaa, että Karitsan häät alkavat, kun kaikki valtias Herra Jumala ottaa hallituksen ja maailman kuninkuus tulee Herralle. Ja hänen voidelullensa ja hänen valtakuntansa hallinta alkaa maan päällä. Ja Raamattu kertoo, että tämä tapahtuu 7 eli viimeisen pasunan aikaan. Ilmestyskirja 19 luku ja 9 jae. Jaha, siellä pastilli kulkee. No niin, hyvä, hyvä. Mä ajattelin, että mitä ne sisaret siellä rupeaa häiritsemään, mutta ne ottivat vain pastillia. Eli ilmestyskirja 19 luku ja 9 jae sanoo, että autuat ne, jotka ovat kutsutut Karitsan hääaterialle. Ja huom, palataan nyt siihen, minkä käskin sinun tai pyysin sinun laittamaan sydämellesi. Tuo ateria, tuo syöminen ja juominen, on siis oleva hääateria, johon vain Kristuksen ruumiin jäsenet pääsevät. Huomaa, vain Kristuksen ruumiin jäsenet pääsevät. Ei pääse mitään seurueita sinne häiriin, hääporukkaan. Ei ole mitään muita kuin morsian ja sulhan. Ja vain hänen verellänsä ostetut ja lunastetut pyhät, jotka on puettu hohtavaa ja puhtaaseen liinavaatteeseen, jotka olivat pyhien vanhurskaat teot ja pyhien vanhurskautus yhdessä, niin kuin toi, oliko se dikaioma sana silloin Kreikassa, yhdessä tarkoittaa sekä pyhien vanhurskautusta, eli Jumalan lahjavanhurskautta, että Jumalan pyhien vanhurskaita tekoja. Molempia tarvitaan, että pääsemme perille, koska usko ilman tekoja on kuollut. Jos me elämme uskossa, mutta meillä ei ole rakkauden vaikuttamaa tekoa millään lailla lähimmäistä kohtaa, ei koskaan uskon aikana, emme auta lähimmäisiä, me rakasta lähimmäistä, me tekojen kautta, niin me emme ole oikeassa uskossa. Koska hedelmistään puu tunnetaan. Jos me emme tuota oikeanlaista hedelmää, joka on rakkauden hedelmä, että me rakastamme teoillamme toisia lähimmäisiä, niin silloin meillä ei ole myöskään uskon asiat kunnossa. No Jaakobin kirjastahan voit lukea siitä asiasta, mutta ei nyt enää tässä vaiheessa siihen mennä. Jeesus ilmoitti tästä tulevasta ateriasta morsiamensa kanssa, kun hän söi viimeistä pääsiäisateriansa opetuslasten kanssa. Olet varmaan huomannut siellä. Otetaan vaikka Luukkaan evankeliumista tämä kohta, ja se on 22 luvussa. Luukkaan evankeliumi 22 luku ja 14 jakeesta jakeeseen 18. Siellä sanotaan, ja kun hetki tuli. Ja kun hetki tuli, asettui hän aterialle ja apostolit hänen kanssansa. Ja hän sanoi heille, minä olen halajamalla halannut syödä tämän pääsiäislampaan teidän kanssanne, ennen kuin minä kärsin. Sillä minä sanon teille, etten minä sitä enää syö, ennen kuin sen täyttymys tapahtuu Jumalan valtakunnassa. Ja hän otti maljan kiitti ja sanoi, ottakaa tämä ja jakakaa keskenänne, sillä minä sanon teille, tästä edes minä en juo viinipuun antia ennen kuin Jumalan valtakunta tulee. Jeesus ilmoitti tuolloin opetuslastensa seurassa ollessansa viimeisenä pääsiäisaterna, että vasta kun Jumalan valtakunta tulee maan päälle, ja Kristus tulee hallitsemaan täällä yhdessä pyhien kanssa, niin hän seuraavan kerran syö ja juo fyysisesti. Pääsiäislampaan täyttymys tapahtuu vasta Jumalan valtakunnassa, kun kaikki hänen lampaansa ovat vapautetut synnin ja Egyptin eli maailman orjuudesta täysin. Meidän ruumiimme lunastetaan Jeesuksen toisessa tulemuksessa tästä synnin turmeluksesta. Meidän ruumiimme lunastus tapahtuu vasta silloin, me emme ole vapautuneet täydellisesti synnin ja maailman orjuudesta vielä. Vain hengessä vaeltaessansa me olemme vapaat synnin ja maailman orjuudesta. Mutta me aina lankeamme uudestaan, koska meidän lihassamme asuu synti ja tämä turmeltunut lihas kulkee koko ajan mukana. Ja me huomaamme matkalla kompuroivamme ja tekevämme syntiä aina silloin tällöin. Emme tahallaan tee, koska jos me tahallaan teemme syntiä, ei ole enää uhria meidän puolestaan. Eli jos me luovumme Herrasta ja lähdemme maailman teille. Mutta kun me kompuroimme täällä ja aina me ajattelemme välillä pahoja ajatuksia toisista velistä, sisarista. Tai sitten me teemme jotain, sanomme jotain hölmöä. Me vähän vitsailemme arjivelinkin kanssa tuossa ja saattaa olla niin, että ei Herra ihan kaikista pidä, kun me vähän sillä lailla toilaillaan. Eikö vaan? Ja sitten me joudutaan menemään Herran eteen ja pyytää anteeksi. Eikö vaan? Aamen. Näin. Elikkä me ei olla vapaita vielä. Elikkä tuo pääsiäislammas
sen täyttymys tapahtuu vasta Jumalan valtakunnassa täydellisesti. Kun me olemme vapautet synnin Egyptin eli maailman orjuudesta täysin, siis ruumiimme kun lunastetaan Jeesuksen toisessa tulemuksessa synnin turmeluksesta, niin silloin pääsiäislammas saa lopullisen täyttymyksensä. Pääsiäislammas ja pääsiäinen kuvasti ensin Israelin vapautusta Egyptin orjuudesta, sen jälkeen uskoon tulleiden vapautusta synnin ja kuoleman laista uudesti syntymisen kautta, jos pysymme uskossa. Ja lopuksi täydellistä ruumiin ja sielun lunastusta ja vapautusta synnin ja maailman vallasta, kun Jeesus tulee. Silloin vasta saavutamme lopullisen sielun pelastuksen. Halleluja. Eli tuo lupaus, että Jeesus tulee syömään ja juomaan vasta kun pääsiäislammas on saanut täyttymykseen ja Jumalan valtakunta on tullut, niin se voi tapahtua ainoastaan vasta sitten, kun Jeesus tulee maan päälle takaisin. Täällä sanotaan Filippiläiskirjan 3. luvussa 20 ja 21 jakeessa. Aivan juuri pääsemme loppuun, ja tämähän on mennyt ripeästi, kun ei ole vielä tuntiakaan mennyt. Halleluja. Teillä sanotaan Filippiläiskirjan 3. luvussa 20 ja 21 jakeessa. Mutta meillä on yhdyskuntamme taivaissa, ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiin kirkkautensa ruumiin kaltaiseksi. Sillä voimallaan, jolloin hän myös voi tehdä kaikki itsellensä alamaiseksi. Ainakaan alennustilamme ruumissa, se totisesti on sitä, eikö? Alennustilamme ruumissa, se vaihdetaan kirkkauden ruumiin kaltaiseksi. Me olemme kuin Jeesus silloin, kun hän on samassa ruumiissa kuin mekin. Ja sitten tiedetään sellainen asia, että vasta kun me olemme pukeutuneet ylösnousemusruumiiseen, vasta silloin me voimme nauttia jälleen ruuista ja juomista. Emme sieluina taivaassa voi osallistua hääaterialle, jos sellainen siellä olisikaan. Kun ei ole. Koska jos me sieluina olemme taivaassa, niin emme voi osallistua hääaterialle, koska sielu ei voi syödä ja juoda. Voi olla nälkä ja jano, en tiedä. No sillä oli sillä kaverilla, kun se oli siellä kuolemansa jälkeen, sillä oli hirveä tuska, sillä oli kauan hätä siellä kuumuudessa ja se halusi, että kaveri tulisi toiselta puolelta, Lasarus nimeltänsä, tulisi kastelemaan eli sormen päänsä, kastelisi vettä ja tulisi kielelle liputtaa, mutta eihän siellä ole mitään kieltä eikä sormia, kun on vain sielut, jotka kärsivät. Tuntemukset ovat helvetin siellä esikartanossa hirvittävät, kun he tuntevat, samoin kuin siellä helvetissä sitten perillä. He tuntevat kaiken sen tuskan. Mutta ei ole ruumista. Kivun tunteen ja tuskan ja kaiken sen janon ja mitä lie. Ja niin kuin jotkut opettaa, en tiedä löydä Raamatusta oikein semmoista, että ne himot, mitä ihminen on siellä maan päällä harjoittanut, ne moninkertaistuvat siellä helvetissä ja ne kokee koko ajan sitä himoa, mutta ei voi täyttää sitä himoa millään. En minä tiedä, minkälainen helvetti, enkä halua tietää. Niin tarkasti. Mutta meidän alennustilamme ruumissa muutetaan kirkkauden ruumiin kaltaiseksi, mutta me emme voi sieluina, kun me menemme sieluina taivaaseen, rakkaat ystävät, kun me kuolemme. Me olemme sieluina taivaassa. Taivaassa on sielut. Taivaassa ei ole ruumiita. Ei liha ja ruumis voi peri, ei liha ja veri voi periä taivasten valtakuntaa. Ja ylösnousemusruumis annetaan sitä varten, että me olemme täällä maan päällä. Ja silloin me voimme vasta syödä ja silloin vasta me voimme osallistua hääperille. Tämä on myöskin hyvin tärkeää muistaa. Eli siksi tästä syystä johtuen myöskin niin me voimme osallistua vasta hääperille, kun saamme ylösnousemisen ruumiin. Ja tämä tapahtuu vasta viimeisen pasunnan soidessa. Kun Jeesus tulee takaisin toisen kerran ja perustaa hallituksen maan päälle 1000 vuodeksi yhdessä kaikkien pyhien kanssa. Halleluja. Karitsan häät eivät siis ole taivaassa, koska uskovat ovat siellä sieluina. Karitsan häävät eivät siis voi alkaa ennen kuin Jeesus tulee ja ottaa hallituksen toisessa tulemuksessa ja kaikki uskovat saavat ylösnousemusruumiinsa. Kertaan nyt näitä asioita. Ja morsian tulee olemaan kokonaisena häissä. Muista sekin asia. Koko Kristuksen ruumis on häissä. Kaikki jäsenet, jotka kuuluvat Kristuksen ruumiin, on kokonaan siinä mukana. Ei ole niin, että osa olisi otettu ja tempastu ylös häihin hillumaan ja sitten loput tulee perästä, jos kerkii.
Mikä se sellainen hän on? Kuka sellaisen morsiamme haluaa, joka on valoinen? Josta on jäänyt puolet maan päälle? Ei. Se on ihan satua. Sellaisen ei löydy Raamatusta todisteita. Täydellisenä olemme häissä Jeesuksen kanssa. Kestäkäämme siis, rakkaat pyhät, loppuun asti. Kestäkäämme loppuun asti kaikki, mitä on tulossa. Jos se meidän kohdallemme tulee. Monet meistä on jo niin iäkkäitä, että odotan sitä, että ehkä te ette näe sitä. Osa meistä saattaa olla nuorempia ja meidän osalta voi tapahtua niin, että me näemme vielä tämän kaiken pahan ajan, mitä tulee. Koska niin nopealla tahdilla kaikki on muuttunut ja niin kuin sanotaan, että synnytystuskissa maa huokaa. Koska tämä maailma on synnytystuskissa sen syntivelan tähden. Koska synnytystuskat ovat jo alkaneet, niin sitten me tiedämme, että se vain tihenee ja kovenee ja kovenee. Ja se tulee nopeutumaan kaikki. Ei kukaan olisi ymmärtänyt, mitä tulee tapahtumaan seuraava 50 vuoden aikana, jos 50 vuotta taaksepäin oltaisiin katsottu. Jos heille olisi kerrottu, mitä nyt tapahtuu täällä 50 vuoden päästä. Ei me ymmärretä, jos joku antaa meille Jumalalta profetiaa, mitä tapahtuu 5 vuoden päästä. En tiedä, oliko mitään profetian henkeä tai mitään sellaista, mutta kun tuolla lavalla julistin, että 5 vuoden päästä, jos julistan samalla lailla, niin putkaa viedään tai pahempaa. Siis se voi olla totta. Ja uskon näin, että todennäköistä on. Meneekö 5 vuotta? Riippuu paljon, miten täällä Jumala armossansa meitä antaa julistaa ja muutenkin, ja miten päivinäisessä tapauksessakin käy. Se näyttää tien suunnan. Ne on veden jakaja monessa mielessä. Älkäämme siis uskoko romantisoituja haavekuvia, mitä meille puhutaan ja opetetaan. Olipa kuka tahansa kysymyksessä. Jos me näemme Raamatusta asiat, miten ne ovat. Ei mitään kristillisiä satuja, koska me petämme itseämme silloin. Meidän tulee olla valmiina kaikkeen. Ja valmistautua siihen, mitä tulevan pitää. Koska Jumala on meille sen kaiken ilmoittanut. Niin tarkasti kuin hän sen haluaa ilmoittaa. Ei me kaikkia tiedetä, eikä meidän tarvitse, eikä saakaan yrittääkään tietää. Meille annetaan riittävä tieto. Meidän täytyy luottaa, että Jumala aina on meidän kanssamme kaikessa, kun me turvaamme häneen. Ja emme koskaan joudu pettymään Jumalaa. Mutta jos me uskomme valheita ja vääriä opetuksia, niin sen kautta voi olla, että meidän uskommekin voi romahtaa Jumalaan, koska me luulemme, että he ovat opettaneet Jumalan sanaa oikein, jos me itse varmasti tiedä, mitä Jumalan sanassa sanoo. Se on äärettömän tärkeää tänä aikana varsin ja tulevina päivinä, että me ymmärrämme itse Jumalan sanaa. Jumala auttaa meitä siinä. Tutkikaamme, mitä Raamattu Jumalan sana meille puhuu ja opettaa kaikista asioista, jos Herran armossa on meille Suomi. Kiitoksia tästä kaikesta Jumalalle ja teille. Tämä oli tällainen Raamattu luento. Ja nopeasti meni paljon asioita, mutta katso videolta. Laitan tämän videon tuonne ja katso se useampaan kertaan ja katso kohta kohdalta Raamatusta yhdestä näiden kohtien kanssa ja katso, että onko tämä varmasti niin kuin Juha on nyt opettanut. Ja jos ei se ole, niin älä usko. Tule ja sano minulle, että nyt meni tässä vikaan. Mutta jos nämä näet ihan samalla lailla Raamatusta, olet puhunut oikein Raamatun sanaa, ja sinä näet myöskin samalla tavalla, niin pidä siitä kiinni. Vai tämä sana pelastaa? Me kiitämme Isä tästä kaikesta, mitä tänä päivänä olemme saaneet. Täällä Mikkelissä kokea, nähdä ja kuulla. Ja olla mukana, Herra, palvelemassa sinun kanssasi, Herra, täällä. Me iloitsemme, niin suuri ilo sisimmässä, kun me saamme olla mukana, Herra, sinun työssäsi. Tämä, Herra, päivä on ollut sinun päiväsi, jonka sinä olet tehnyt. Ja me kiitämme, Herra, siitä sinua. Me ylistämme, Herra, sinua siitä. Me annamme kaiken kunnian ja kaiken kiitoksen, kaiken ylistyksen ja kaiken palvonnan yksin sinulle, Herra. Anna meidän olla sinun työssäsi mukana lisää. Anna, Herra, meidän kaikkien tulla elovainioille tekemään työtä. Siinä kutsussa kukin, missä me olemme kutsutut tekemään. Herra, että me kukaan kadottaisi pelastustamme, että hautaisimme leiviskämme maahan. Ja Isä, opeta meille sanasi. Anna meille rukouksen kautta oikein lähestyä sinun sanasi kautta sinua, Herra. Ja pyytää, että Herra, pyhä henkesi avaa meille kirjoituksia. Ettei kukaan vie meitä harhaan. Ettei kukaan johda, että olipa hän kuinka kuuluisa tai kuulu tai tuntematon tai mikä tahansa. Ettei kukaan vie meitä eksyksiin. Herra, tulevat päivät ovat varmasti... Herra, kaikki sinun kädessäsi ja sinun tiedossasi. Me kiitämme, että me saamme tarttua sinun viitan liepeeseesi ja tarrautua uskossa, Herra, siihen lupaukseen, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu viimeisinäkin päivinä.
ja että sinun kanssasi yksin ja ainoastaan menemme perille. Jää johdattamaan, jää siunaamaan, Herra. Ja jää varjelemaan jokaista rakasta ystävää täällä ja niitä, jotka katsovat kenties joskus videota. Siunaa mikkeliläiset ja pelasta. Herra, paljon sieluja, aittoisi, Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Otetaanko loppulaulu vai tämä loppulaulu? Niin. Kunnia ja halleluja. Otetaan vielä loppulaulu kaiva tässä kaivaa vielä tuota jonkun, mikä olisi sellainen muka. Sopii. Onko jollain sydämellä joku laulu noussut? 226. Katsotaanpas, osaako Kaima sen soittaa laulaa. 226. No niin, oli tuttu, oli hyvä valinta. Pitkä ajomatka joillakin ja kävelymatka ja mikäli ei polkupyörämatka, niin noustaan vielä Herran kunnioittaa vähän ylös tähän ja lauletaan ylös.